Hyvää huomenta vaan kaikille. Mua nyt vähän naurattaa jo toi valoefekti tässä vaiheessa jo, mutta ei sille mahda mitään. Eilisestä videosta nousi muutama ajatus ja mä ajattelin nyt käsitellä niitä, mutta sit samalla taas mä halusin promota mun Mixcloud-sivustoa. Mä oon laittanut sinne nyt tässä eilen ja toissapäivänä noita mun vanhempia mixtapeja. Olisi toki ajatuksena ja intohimona tehdä niitä vielä joskus toistakin, mutta mä oon jokseenkin jossain määrin ylpeä niistä edellisistä nauhoista ja mä haluaisin niille vähän kuulijakuntaa, jos mahdollista. Että se on ihan vaan semmoista niinku disco music, mä en tiedä sille down tempo, mitä lie, mutta kuitenkin elektronisen ja miksei chillimmin musiikin ystäville. Sieltä varmasti löytyy kuunneltavaa, että menkää tsekkaamaan se, mä linkkaan sen tähän jotenkin, jos mahdollista. Ja sit mitähän muuta. Meillä on nyt remontti käynnissä tuolla yläkerrassa. Mä yritän tähän näin niin kuin lisätä semmoisen kuvajaisen vielä siitä, mitä siellä yläkerrassa tapahtuu. Varsinainen kaos, koska pitää taas mennä sinne vintille tarkastelemaan hommia. Ja. Sit okei, mä meen aina tähän halpaan trolliin. Mä en tiedä, että kertooko se mun mielenlaadustani enemmän kuin kommentoijien mielenlaadusta, mutta mä haluan nyt taas puolileikilläni siihen takertua, kun siellä oli taas huom, pantu merkille se, että 30V jäbä innostuu tai pettyy Kindermunan yllätykseen. No, ensinnäkin mä oon 31, itse asiassa kohta 32 jopa. Ja mun mielestä se ei niinkään kerro mun mieleni suppeudesta, vaan sen ihmisen suppeudesta, joka dissaa näitä mun Kindermuna-videoita. Koska oikeesti siinä on just se taustalla, että jos ei aina jaksa niin kuin tavallaan peilata omaa jos ei halua heittää mitään kommenttia niin kuin omasta elämästään, niin silloin mun mielestä on parempi tehdä tommosia vähän tyhjänpäiväisempiä niin sanottuja täytevideoita, et en mä jaksa aina ruotia sitä mun lifea, kun tiedetään kuitenkin, että elämäntilanne on se tietty just nyt, niin ei meidän varmaan tarvii perehtyä siihen sen enempiä. Okei, tulikohan siinä nyt kaikki olennaisimmat? Mitähän kommentteja siellä oli? Siellä oli vaikka mitä tullut taas. Ei ollut yhden osan muna tällä kertaa, oli jopa kaksi osaa ja muutama paperirepale. Mut mä en nyt tiedä, hitsi kun oli niin suuri inspis tehdä tää video ja sit kuitenkin semmonen outo juttu, että siinä vaiheessa kun sä rupeat kuvaa uhkua, intoa puhkuen, niin siinä vaiheessa jotenkin se menee sit kusahtaa siihen, että kaikki ajatukset pakenee. Mulla pitäisi tosiaan olla se läppäri messissä, että mä voisin niinku tukeutua hädän hetkellä teidän kommentteihin. Mutta tää pöytäkin on täysi kaos. Se kaos on levittäytynyt nyt pitkin meidän pihaa ja yläkertaa, että täällä nämä videomahdollisuudet on käyneet vähin pikkuhiljaa. Mut tulevaisuudesta. Tulevaisuudessa 32V-jäpä tulee arvostelemaan ainakin näitä suklaamunia lisää. Ja tää on nyt sit se Toy Storyn 3 munan setti. Ja mä tulen tässä niinku systeemissä ainoastaan pettymään siihen, jos mä en saa tota vitsin kolmisilmästä ötökkää. Se olisi todella hyvä. Mut kaiken kaikkiaan ihan hyvät setit tulossa. Mä niin kuin ajattelin, että tänään voisi käydä kuntoilee ja sit varmaan nostella vähän puntteja. Vaikkakin tuntuu kyllä vähän epämääräisesti täältä vielä jostain tuntuu outoja kipuja, koska eilen haravoitiin hiekkaa ja nostettiin hiekkaa ja yritettiin tasoittaa toi piha, koska siinä oli älytön semmonen hiekkakasa, mikä oli ostettu isolla rahalla, että saatiin vähän tota. Tämä termi varmastikaan ei sovi tähän, mutta täyttömaata. Joo. Mä luulen, että tämä voisi hyvinkin olla tässä. Mä en tiedä, miksi mä tämän tein. Alun perin oli tarkoitus tietysti käydä teidän kommentteihin käsiksi, mutta siinä vaiheessa, kun mä heitin ne tuonne pääkoppaan, niin ne kerkesi jopa pakenemaan sieltä, kun mä laitoin sain ton valoidea, että mitäs jos olisiko se siistiä, jos mä tavallaan noi valot syttyisi, että mä niinku tavallaan ilmestyisin tähän penkkiin. Et enpä tiedä, mulla on ilmeisesti vähän tylsää, mutta huomenna on niin majori siivouspäivä tuolla yläkerrassa, että en mä nyt tiedä, kestääkö tylsyys tätä hetkeä pidempään. Joo, mut käykää tsekkaa Mixcloudi, mä en tiedä mitä mun omille biiseille teen, ehkä ne vois mennä SoundCloudiin, mut mä en ihan täysin ole kyllä sisäistänyt ja mun mielestä se palvelu ei ole mikään paras mahdollinen, niin kuin ei ole mikserikään. Joten ehkä tavallaan voisi heittää muutaman valitun kappaleen tänne tuubiin ihan vaan jollain kuvalla varustettuna, niin se voisi sitten tavallaan samalla jättää tilaa kommentoinnille ja ei tarvitsisi poistua sivustolta ainakaan.
Eikä tulisi varmaan copyright-issueitakaan sitten hirveämmin, kun ne olisi kuitenkin enemmän tai vähemmän omia väännöksiä. Okei, no mutta. Kertokaa sitten palautetta niistä Mixcloudin seteistä, jos käytte niitä kuuntelemassa. Ja tässä kai tämä. Me nähdään taas joku päivä. Toivottavasti siinä vaiheessa, kun mä rupean korkkaamaan näitä toistoorimunia. Jeps. Kiitti, että katselit. Ja hyvää lauantaita. Se on moikka.